loppumaan tähän tota tähän asfaltti tota hoitoon. Siihen on tehty uutta. Tämä on mielenkiintoista nykyyhteiskunnassa. Liikennemerkkimiehet on erikseen, asfalttimiehet on erikseen, kaivuumiehet on erikseen. Niin kuin näette, niin tässä on niin kuin olevinaan työmaa vielä tässä liikennemerkin perusteella. Mutta se alkuperäinen pointti, mikä tässä on, että tähän on nyt tullut tämä uusi asfaltti. Ja tuota, miksi mä tästä nyt sitten pidin meteliä, menen nyt sitten sen linja-autosi kanssa? On ihan hyvä asfaltti nyt tässä ajella. Ja tota, miksi mä tästä nyt pidin meteliä, niin on syy on se, että olen tässä huomannut tänään näinä vaikeina aikoina, mitä tässä on nyt yli 20 vuotta elelty, niin tuota, niin ne vaan tuppaa ne väliaikaiset systeemit jotenkin jäämään siihen, kuten esimerkiksi DNA:n kaapelikaivanto Nastolan uudessa kylässä, niin se oli niin kuin vuoden päivät. Se oli vuoden päivät. Se oli vuoden päivät siinä tuota. Siinä tota, niin sanottu väliaikainen päällyste, mikä tota, levisi sinne pitkin teitä ja sun muuta. Ja yllätyksellisesti sitten siitä, kun alkoi pitämään meteliä, niin sitten vasta asiaan paneuduttiin. Että tää maailma nyt vaan on tällainen, että täällä on pakko niinku kertoa milloin lumitöistä ja milloin asfalttitöistä ja milloin mistäkin töistä. Vaikeita asioitahan nää on tietysti, mutta jos joku repii ton asfaltin tosta auki, niin kai se sitten sen laittaakin. Ja nythän se on laitettu, että nythän tää niinku kaikilta osin on taas sitten kunnossa tolta osin. Ja nää on nyt näitä juttuja mun mielestä, mihinkä pitää kiinnittää huomiota, että näitä nyt tullaan sitten tarkkailemaan tässä jatkossakin näitä asioita, että kyllä tää niinku tästä lutviintuu. Kiitos ja kuulemiin.